Hei, viime jakson lopussa mä lähdin korjaamaan mun autoa, joten tänään puhutaan pörssiyhtiöiden osakkeenomistajien eduista, koska jostain mun pitää saada halvemmalla auton osia. No niin, mites ihan saitteräkkinä korjaantuko auto? Tuliko kun Ei, vieläkin on vikavalo päällä ai ja saakeli. Motonetista ei tullut oikeita osia ja kaikki on huonosti. Tuleeko Motonetistäkin nykyään vääränlaisia osia? Se on kyllä Kyllä, kurjaa. ja jakson lopussa mä kerron hyvän idean, miten yksi firma Suomen pörssissä voisi tehdä enemmän rahaa. Mutta ennen sitä mennään pörssiyhtiöiden osakkeenomistajien asiakasetuihin. Oi, onko ilmaisia lounaita? Itse asiassa on. No niin, nyt Ainakin, on hyvää ainakin kontsaa. halvemmalla saa lounaita. Kova, kova. Arttu, sulla on osakkeita. Joo, joo, mulla on. Mitäs Heittäs, kaikkea mulla on? No mitäs vähän, sieltä vähän. voisi suomalaisia, onko mitä suomalaisia sulla on? No, Sä oot no käynyt itse joskus asiassa kaupassa. Missä kaupoissa käyt? mä käyn Hässässä ja K-ryhmässä vähän vaihtelevasti. Nyt on itse asiassa tosi paljon, kun tässä oman asunnon lähellä on toi lähikauppana K-kauppa, niin siellä tulee kyllä tosi paljon käytyä. Ehkä vähän turhankin paljon, kun se on vain 200 metrin päässä, niin sitä nopeasti hakee, mitä nyt mieleen juolahtaakaan. No niin, eli sehän on yksi hyvä firma. Eli pörssifirma, eli Kesko, K-kaupat ja K-auto ja K-rauta, niin ne omistaa Keskoa, ja Kesko on pörssifirma, eli jokainen ihminen Suomessa ja maailmalla voi ostaa Keskon osakkeita. Ja nämä firmat jakaa etuja muun muassa osingolla, mitä Keskokin jakaa, tai osakekurssin nousuna. Ja nyt, etenkin kun Suomessa ollaan osakesäästötili maailmassa, niin yksi keino lisätä houkuttelevuutta on se, että ne tarjoaa suomalaisille sellaisia konkreettisia asiakasetuja niille, ketkä omistaa niitä osakkeita. Oi, Koska sehän kannustaa siihen, että ne saa enemmän omistajia, ja se, että meitä ihmisiä, ketkä käy siellä K-kaupassa, niin kiinnostaa, että miten se K-kaupalla menee. Eikö se on, niin? se on just näin. Onko sulla Noa? Ootko Keskon osakkeenomistaja? Enkä ole Keskon asiakaskaan, mutta sä oot. Outs, outs. Oot sä se ihan S-mafiassa sitten vai? Mulla on Prisma 200 metrin päässä, sulla No niin, on no mutta toi selittää K-kauppa paljon. 200 metrin päässä. Joo, We're not the same, we're not we're the not the same. same. Kyllä. Mutta hei, Keskolla on kuitenkin tällainen osakkeenomistaja- ja asiakasetuohjelma, mutta tässä on muutamat ehdot. Sun pitää olla 100 osaketta, eli tällä hetkellä kun Keskon osake on siellä 19 euron hinnassa, niin sulla pitäisi olla 100 sellaista. Juuis, juuis. Onko 19 euroa? Kyllä. 18, 19, siinä välillä se on heilunut pitkän aikaa. No mutta manifestoidaan se sinne 19 euroon, niin mä oon vaan tyytyväisempi. Ja sitten sun pitää ostaa K-kaupasta, K-ryhmän kaupoista, eli just niin kuin K-rauta, K-sittarit, K-supermarketit, niin niistä 3 tonnilla viimeisen 12 kuukauden aikana. Tulee Joo, karttu käytettyä paljon. Sulla on osakkeet, mutta onko sulla tämä joo, etu? joo. On itse asiassa. Mulla on osakkeet ja mulla tuli se etukin täyteen. Se 3 tonnia, se tulee vähän automaattisesti, kun tosissaan melkein kaikki ruuat tulee tuosta läheltä haettua, niin se, se on joo, oon päässyt nauttimaan ilmaisista, no ei nyt ilmaisista lounaista, mutta hyviä alennuksia tulee. Et siellä on ihan niin kuin on point, tosi hyviä diilejä, Heitä joita, esimerkki, minkälaisia, onko se niin kuin, että jätskit puoleen hintaa, tuu syömään meille ilmaiseksi lounasta, jotain tällaista, niin kuin, mitä no sieltä, niin ei kuin, se on siitä fiksu systeemi, että se, tiedätkö, träkkää sun ostokäyttäytymistä, että sanotaan, että sä nyt meet kauppaan ja sä ostat paljon sieltä nyt. Mä esimerkiksi ostan puolisolle ja avokille niin noita eväitä, eväitä duunia, niin näitä mä aika usein ostan, se huomaa, että okei, mä ostan näitä tuotteita, saattaa tykkää näistä tuotteista, niin se laittaa se customoi mun ostajaprofiilin mukaan nämä niin kuin tarjoukset, mitä se mulle suosittelee, niin siellä on tullut aika monen otteeseen just näitä proteiinivanukkaita tai sitten ihan suoriin näitä niin kuin salaattibokseja, mitä mä sitten ostan evääksi niin puoleen hintaan, että siinä on niin kuin tullut ihan on point tarjouksia. Sitten sieltä joskus tulee vähän jotain hömpänpömppää, mitä ei tule hyödynnettyä, mutta siellä on hyviä kokemuksia, että siellä on kyllä tullut hyviä diilejä omalle kohdalle.
Helpoin tapa saada tämä on se, että jos sulla on tulossa talonremontti tai oot uutta autoa ostamassa, osta se K-autolta, niin saat tämän täyteen heti. Ja K-raudasta saat myös plussapisteitä, niin se 3 tonnia tulee uuden keittiön remppan kanssa aika nopeasti täyteen. Niin sitten ostat vain ne 100 osaketta, niin helposti tulee sieltä sitten alennuksia jatkossa. Kuulemma alennuksia jonkunnäköisiä etuja, niiden PR-sijoitusjohtaja sanoi, että ilmaisia kotikuljetuksia muun muassa tulee aika useasti sieltä, jos on sellaisen lähellä. Toi on makea. Ja kyllä se, jos sä nyt on niin kuin varaa valita, että käykö sä S:ssä tai K-kaupassa, niin jos sä vaihdat sen pääasiallisen ruokakaupan K-kauppaan, niin kyllä toi 3 tonniakin vuodessa tulee ihan melkein itsestään täyteen. Kyllä, mutta Uskalla sitten sä väittää. myös säästät sen sama 3 tonnia, jos sä käyt siellä Prismassa. Niin No niin, no, jos on vaihtoehto, niin sitten vaan sinne Prismaasta. toi on ihan totta. Mutta hei, Arttu, sähän matkustelet joka viikko. Eiks näin? Niin, no joo, ainakin työpaikka kotiväliä, jos ei No muu. mut hei, sähän työskentelet Tallinnassa ja sä tykkäät käydä laivalla siellä. No joo, Niin, kyllä sä mut tiedät. Meikä mandoliino on tuolla Potskilla ihan joka päivä. työmatka hei, joka Työmatka. päiväinen työmatka. Niin tiedätkö sä, että meillä on sellainen Viking Line-firma pörssissä? Joo, sillähän mä aina, Oot kuullut aina joskus? kuljen tonne. Joo. Me aina Okei. duuniin sillä aamukaisilta hyppään. Ja sä menet auton kanssa sieltä Tallinnasta Helsinkiin. Niin tiesit sä, että jos sulla on 1000 Viking Line osaketta, niin ne antaa sulle vapaa kortin, pääset rajattomasti joka vuosi niin paljon kuin haluat kansipaikoille ja saat myös auto otettua mukaan siihen samaan hintaan. Ai 1000 osaketta ostaa sulle tällaisen edun. toihan on Kyllä, aika makea. Vitsi, mä en tiennyt, että itse asiassa toihan siitä hirveän siisti. Mietin nyt, jos vaikka mulla on ystäviä, jotka tuo niinku Virosta autoja, autojoppailee, että ne ostaa niinku ulkomaalta Ruotsista tai Virosta autoja ja sitten tuonne Suomeen laittaa ja myy ne kalliimmalla eteenpäin. Niin toihan on ihan, nehän menee paljon autolla tonne tai tämmöisillä, mihin menee auto. Kela, kun sulla olisi yritys ja ostat, ostat Viking Line osakkeita yrityksen nimeä tai omaan nimiä ja kuljet ilmatteeksi hakemaan niitä autoja, niin tuossa on ihan hirmu hyvät synergiaedut tuon osakkeen omistamisella. Eli jos haluaa nyt välttämättä tämmöistä laivaosaketta omistaa. ja siis aika hyvä osinko, jos joka viikko edes 2 kertaa vuodessa käyt, niin onko se auto plus oma paikka, kansipaikka, niin ei se ole halpa, se on, onko se 4,50 per suunta, jotain tällaista. Joo, siinä se kyllä on etenkin sitä hyödyntävälle, niin hyvä diili. Tämän edun hintahan riippuu, missä suhdanteessa ollaan. Taisi olla, oliko viime vuonna osakkeiden hinta oli 8 euroa kappale, ja tällä hetkellä taidetaan olla lähellä 20, vähän yli tai ali. Niin siinä kannattaa vähän miettiä, että missä kohtaa ostaa ja paljon ostaa, mutta maksaa osinkoa mun mielestä kyllä. Oho, no se on. Eikö se näin ollut? Saattaa olla. Mä en ole itse niin paljon lappua seurannut, niin ei ole kyllä historia tuttu. Joku datanilton pystyy kyllä tarkistamaan nopeasti meille. Huikatkaa kommentteihin, että onko Viking Line, jakaako osinko, onko vörtti ostaa, onko hyvin yhtiö. Ei tarvitse katsoa, koska mä voin katsoa, eli euro per osake tulee sieltä joka vuosi osinkona. Oho. Ja hinta tällä hetkellä 20,50, eli 20 500 euroa maksaa ilmanen. Ja tämä on elinikäinen. Ja kyllä mä kuvittelen, että jos meet yhtiökokouksia ja siellä on esityksenä, että lopetetaan asiakasetu, niin ei siellä kyllä kukaan sano siihen kyllä joo, että se ei mene ikinä läpi. Joo, elinikäinen. Ja sitten ennen kuin mennään KV-pörssifirmoihin, niin sä tiedät tästä, koska mä oon puhunut sulle tästä. Tiedätkö, että saat alennuksia hotelleista ja ruuasta, koska säkin matkustat, niin sä käyt hotelleissa. Kun sä tulet Helsinkiin töihin joka päiväiset Tallinnasta. Niin... Siis kerroksä sä nyt, että mun ei tarvitsisi maksaa siitä Hotla-aamupalasta ja hotellista täyttä hintaa vai? Kyllä, koska on olemassa sellainen juttu, että saat Resteliltä 20% alennusta kaikista ruuista, mitä ne ikinä myy. No niin. Ja se ei ole vaan ruuat, se on myös juomat. Ja Restelhän omistaa tiedettävästi Burger Kingin Suomessa, Taco Bellin Suomessa, omistaa Pizza Rucksin Suomessa, ne omistaa kaikennäköisiä baareja ja ravintoloita ympäri Suomea myös.
mikä kuuluu tähän samaan settiin. Ja sitten hotellit, Scandicki, saat jonkun ystävähinnan niiltä. Tai No joku, niin. joku ihan niin kuin No kyllä oikeasti, sä tiedät, ei friendiltä voi koko hei, hintaa velo. hei, I make nice special price for you, my friend. Only for you. Niin, sieltä tulee ystävähinta. Ja sä saat myös ilmaiseksi myöhäisen uloskirjautumisen, eli muutama tunnin voit nukkua vähän pidempään siellä sängyssä, jos oot tämän osuuskunnan jäsen. Eli risteli-osuuskunta. Tradeka-osuuskunta. Radeka, no Tästä niin. me ollaan puhuttu aikaisemminkin. Ne lähettää sulle 30 lahjakortin joka vuosi restelin ruokiin. Sen lisäksi, että nämä kaikki, mitä mä sanoin aikaisemmin, niin -25% siivouksista. Eli jos teet vaikka loppusiivous sun kämppään, niin okei, hei, tästä pieni alennus, niin sieltä Tradekan kautta saa -15% katsastuksesta, mikä sun pitää tehdä joka vuosi anyways, ja -40% autopesuista ST1 kautta. No joo, toi on Alkaako jo kyllä. niin kuin kutittelemaan tätä No toi alkaa olla jo autoilija-arttua? valua. Joo, kelaa kun mä tuosta laitan ton kaaran joka päivä pesuun nyt, kun mä saan noin kova alennuksen noista. Pitää myyntimiehellä puhdas auto olla tuolla kun reissaa. Mä en käytännössä tiedä paljon ST1 autopesu on. Itse olen siis kyllä jäsen, mutta en ole ikinä käynyt pesemässä autoa ST1. No, katsotaan, jos Että päästään tekemään analyysiä paikan päällä. voin suositella jokaiselle niin kuin aloittavalle fuksille, koska tuo ruoka- ja juomaetuhan on aivan kingi siellä, kun olet opiskelijoiden kanssa jossain ulkoilemassa. Tai sitten kun lähdette jonnekin juhlimaan jonnekin muuhun kaupunkiin, niin kiva myöhempi uloskirjautuminen. Voitte oikeasti tilata volttisafkat sinne huoneeseen ja makaa siellä vähän pidempään. Eikö Selviytyy. niin? Joo, toi on kova. Mutta hei, jatketaan laivalinjalla. Oho, mitäs sieltä vielä Eli tulee? muutama tällainen firma, Norwegian Cruise Lines, Royal Caribbean Cruises ja Carnival Cruise Lines, kaikki tarjoaa sellaisen lahjakortin, minkä sä voit käyttää risteilyllä, ja sen summa kasvaa, mitä pidempään saat siellä. Ja sun pitää olla 100 osaketta vaikka Norwegian Cruise Lineista, ja sitten kun saat yli 2 viikkoa niiden risteilyllä, saat 250 € niin kuin saldoa sun lahjakorttia, mitä sä voit käyttää niiden laivalla. Aika hauska. Ja sitten jos olet 6 päivää tai vähemmän, niin se on 50, ja viikko-2 viikkoa, niin se on 100. No joo, toi on kyllä hyvää tuommoista omistajatahtoa nostattavaa niin kuin markkinointia tai päätöksiä tuon osakkeenomistajien puolesta tehty. Että toi kyllä sitä omistajuutta varmasti lisää enempi niissä kavereissa tai osakkeenomistajissa hyvin. Kyllä, tuossa on myös se toinen puoli, että sä omistat niitä osakkeita, vaikka 100, niin siis vähintään 100 osaketta pitää olla Mm. päivää ennen risteilyä, niin sitten sä saat tänne, että, se on niin kuin, että sä voit ostaa ne 100 aina uudestaan ja myydä. Mutta jos sulla on ne 100, niin sitten tämä kannustaa sinua, että sun kannattaa aina käydä siellä No risteilyllä. joo, tietenkin. Kelan nyt, kun sä kulutat siellä, niin sun pörssikurssit vaan nousee ja rahat niin kuin palautuu sulle itselleen. Sitä se hyvin niin kuin pitkälle viritetty omistaja tahtoo. Fiksua. Kyllä, aika hyvä osinko toikin, niin kuin jos mietit On. vuositasolla. Ja kaikki tällaiset lahjakorttisydämithän on sellaisia, että näistä ei tarvitse maksaa veroa toisin kuin osingoista. Vielä parempi. Nimenomaan. Mutta hei, nyt aletaan olemaan kohta viimeisissä. Ja nämä on Siellä vielä Arttu sulle muitakin kuin herkkua. laivoja? No niin, nyt mä oon jo ihan haipeissa näistä. Nyt ei mennä niin kuin ulos Euroopasta, mutta mennään ulos Suomesta. Sä tiedät tämän Louis Vuitton No joo, firman. ei ole kyllä ikinä sen tuotteita ollut, mutta niistäkin haaveillut. Joo, ehkä niin kuin taitaa olla Euroopan yksi isoimpia firmoja tällä hetkellä. Omistaa siis niin kuin, tällaisia erilaisia brändejä, just niin kuin Louis Vuitton, Dior, Bulgari, Fendi, Tag Heuer, Celine, Sephora ja Marc Jacobs on just niin kuin näiden merkkejä. Ja jos sulla on yksi osake, tai niin kuin, että sulla pitää olla vain yksi osake, niin sä pääset osakkeenomistajien omaan yksityisklubiin. No niin. Ja Mitäs tässä klubissa? tämä on niin Louis Vuitton juttu, kun voi olla. Nämä järjestää matkoja
Hennessy's konjakin brändin kellareihin ja No niin, Louis Vuittonin työpajoille Asnieresiin, jonnekin päin Ranskaa mun käsittääkseni. Ja kaikki ranskalaiset omistajat saa alennuksia tämän firman omista niin kuin viineistä, niiden niin kuin omista viinitiloista. ei saakeli. Aika, on kyllä hyvin niin kuin brändille ominainen tuommoinen niin kuin osakkeenomistajaetu, että tuommoiseen luksustuotteeseen, joka luo paljon mielikuvia, niin sitten pääsee tuommoisille elämysmatkoille klubin kautta. Aika hieno. Aika siis niin kuin tosi imagoon sopiva, ihan täydellinen, Joo. niin kuin jos miettii. Ja sitten viimeisenä firmana on Mulberry, eli Lontoon pörssissä noteerattu firma, joka on just kanssa tällainen luksusvaatemerkki, ehkä tämän aikaisemman firman kilpailija. Ja jos sulla on 500 osaketta, sä saat 20% alennuksen niiden kaikista tuotteista, niiden liikkeissä. Oho, no niin. Mutta sä voit ostaa vain yhteensä 6 500 € niiltä ja saada silloin alennuksen sen kanssa. Että Ne on käpännys. Joo. saa 100 tonnia käyttää ja 20 tonnia siitä No pois. joo, toi hyvä esimerkki, että ei tuon nyt tarvii hirveän rakettitiedettä tuon osakkeenomistajien edun kautta. Flättialennus vaan kaverille ei ole tarpeeksi osakkeita. Mutta mua ihmetyttää se, että Suomessa ei ole näitä enempää. Miksei Joo. Stockmannilla ole oikeasti, että hei, mä oon Stokkan osakkeenomistaja. Jossain vaiheessa niillä oli, että jos sä käytät X määrän rahaa, niin saat jonkun hienon kassin. Että se on joku hieno väri. Miksei niillä ole osakkeenomistajan kassia? Mä en tiedä, ollaanko me niin takapajuinen maa, että me ajatellaan vieläkin, että me halutaan niin reaaliosinkoina nuo kaikki edut ja hyödyt, kun täällä ei niin paljon taideta firman sisällä noita voittoja pitää ja panostaa siihen kasvamiseen, vaan jaetaan ne ulos hyvin nopeasti. Niin voisiko tämä olla yksi semmoinen paikka, että ei ole nähty tarpeelliseksi satsata noihin osakkeomistajien etuihin niin paljon kuin siihen kasvavaan tai isoon osinkoon. Siis se olisi ihan täydellinen, että hei, osinkona tai osingon lisäksi kaikille, tuu lähimpää Stokkaa, saat täältä Stokkaan omistaja kangaskassin ja sitten jengi näkee kaupassa, että ai säkin oot, sullakin on Stokan osakkeet siellä, että osingot tuli mihin meni. Niin kuin tämmöistä pitäisi enemmän. Etenkin osakesäästötilin aikana nyt. Jengi kaikki sijoittaa nyt. Ja nyt nostettiin just 50 tonnin käppi 100 tonnia. Siellä on jengin rahaa ja ne miettii, mihin ne laittaa se. Ja jos haluaa olla firma, mihin ne laitetaan, niin sun pitää olla joku etu siellä. Koska nyt kaikki menee ostaa Viking Linea, mutta hei, ostaisiko ne mieluummin Capmania? Koska tiedätkö, mitä Capman omistaa? Se vitsi vaikka mitä. Eikö se pääomasijoitusfirmaa? Aivan. Ja isot firmat, mitä se omistaa, siellä on KL-varaosat. Ja mitä ne myy? Ne myy mun autoon varaosia. No niin, kato. 20% alle kaikkiin osakkeenomistajien ostoihin. Ja sen lisäksi laitetaan ilmainen kotiinkuljetus ja palautus, jos saat väärän osan. Tehdään näin. Just näin. Toi olisikin muuten veikeä. Joo. Oletko kuullut, mitä firmaa Capman osti just muutama vuosi sitten? Nyt ei ole tullut seurat. Säkin oot käynyt näissä ihan varmasti. Missäs mä oon käynyt? Hoplop ja Leos, molemmat, ja ne teki synergiaedut niistä ja yhdisti ne. No niin. No joo. Jokaiselle osakkeenomistajalle sinne 1 ilmainen pääsy per vuosi. Todellakin joku klubikortti, niin pääsee naperot leikkimään. Siis oikeasti olisi niin helppoja juttuja. Niin helppoja juttuja. Mutta ei jostain syystä Capman ole tätä vielä ymmärtänyt. Onkohan niillä, mä en tiedä, onkohan niillä niin fiksu ihmisiä sit siellä päättämässä. Niin voisiko se olla tosta, että siellä ei sitä niin kuin omistajatahtoa ajatella, että halutaan vaan niitä, niin kuin, voisin kuvitella instituutiosijoittajia, isoja osakkeomistajia kiinnostaa nimenomaan se osinko, että saa rahana on sijoitettu pääomaa takaisin. Mutta näkisin kuitenkin... Hei, tämähän olisi täydellinen aika Capmanille. Oletko katsonut Capmanin kurssia? Nyt ei ole. Se on tullut kun puu alas. Outs. Se on tullut, vähän on nousukiito ollut, mutta se on tullut alas. Ja nyt näiden uutisten kanssa siellä jokainen yksityissijoittaja painaisi osta, osta ja osta.
ja ne voisi laittaa sille minimiosakemäärän, että 100 pitää olla, niin sit saat nämä edut. Se voisi olla kyllä hyvä. Varmasti se kyllä sitä kansankapitalismia lisäisi ja pienosakkeomistajia, kun pääsisi noita hyödyntämään. Ja ehkä ylipäätään se loisi Suomeen semmoista niin kuin omistajuusmentaliteettia, omistajaohjaustahtoa, että niin kuin omistetaan sitä yritystä ja kulutetaan se yrityksen palveluita. Se on Yhden kyllä päivän niin kuin vaihto olisi verotekniikka. enemmän kuin sen firman markkina-arvo siinä vaiheessa, mä voin luvata oikeasti. No niin, se olisi. Nyt Capmanin toivotaan, että toimitusjohtaja, hei, kuuntelee meitä, niin sieltä vinkki vitonen, saat ilmatteeksi tämän tällä kertaa. Niin hei, Pia Kool, en tiedä puhuuko suomea edes, mutta käsittääkseni voi olla Tanskasta kotoisin, mutta Eiköhän se laitetaan hoitumaan. näillä puheilla. Hei, tuliko mitään yllätyksenä? No kyllä noi oli veikeitä Viking Line edut. Se oli mun mielestä hauska ajatus. Täydellinen, jos mä olisin eläkkeellä. Mä ostaisin se heti, sahaisin edes taas sitä. Se Ja olisi mä hänessä. just mietin, että varmaan just varmaan jotkut autojopparit tai miksei muutkin, joilla on niinku bisnestä tuossa niinku ulkomailla meren yli, missä pitää niinku reissata, niin varmaan hyödyntää tätä täyspäiväisesti. Ja voisin nähdä, että tästä on niinku oikeasti hyvää hyötyä osakkeenomistajalle. No toi Kesko oli kyllä itsellä jo käytössä, niin se oli hyväksi koettu juttu. Ja ne oli hauskoja noin, miten nämä ulkomaalaiset yritykset tekee. Ja niistä mun mielestä pitäisi ottaa suomalaisten yritysten kyllä esimerkkiä. Ja ensimmäisenä Capman hoitaa sen meille. Kyllä. Jes, hei, Arttu. Mitäs sitten? No kyllä sä tiedät, mitä me sanot. Voimaa, veljet ja siskot.